Marja-Leena Tiaisen kirja Aleksia, pelon aika, sijoittuu jonnekin, tai vaikuttaa siltä, että se sijoittuu jonnekin tuonne Aasian puoleisiin entisiin neuvostotasavaltoihin. Siellä on näitä kaikenlaisia staneja. Sitä ei koskaan tässä suoraan sanota, että missä maassa ollaan, mutta jossakin siellä. Alex on 14-vuotias. Siellä sen isä on joutunut vankilaan. Ja siellä maassa, missä se asuu, hallitsee semmoinen diktaattori, joka ei tykkää minkäänlaisesta arvostelusta. Isä on ollut lehtimies ja kirjoitellut vähän väärällä tavalla. Ja sitten se on joutunut vankilaan. Veli mahdollisesti on osallistunut jonkinlaiseen pommihyökkäykseen. Ainakin sitä semmoisesta syytetään ja sen takia se painelee maan alle. Äiti on kuollut, Alex jää yksin ja päätyy sitten pikkuhiljaa lastenkotiin. Mutta lastenkodissa olot on niin ankeet, että se haluaa jäädä sinne, se karkaa sieltä ja sen mukana lähtee sitten sellainen maalaispoika Joonas, 12-vuotias, jonka perhe on hajonnut ja se on sen takia sitten päätynyt sinne pääkaupunkiin. Ja siellä sitten joutunut vähän ehkä huonoillekin teille, mutta Joonaksella on paljon kokemusta siitä katuelämästä. Ja yhdessä nämä veljeksetkö ne nyt sitten on, niin yrittävät sitten pärjätä siellä ja sopeutua siihen katulasten yhteisöön, jossa on omat sääntönsä. Ruokaa saadaan joko kerjäämällä tai satunnaisia töitä tehden, joskus joku hyväntekeväisyysjärjestö auttaa. Loppujen lopuksi ne yöpyvät milloin missäkin. Tuolla olisi esimerkiksi aika hyvä paikka, tuommoinen luukku. Mutta sitten ne loppujen lopuksi löytää sellaisen aika vetosen, mutta kuitenkin melko turvallisen majapaikan, sen raunioituneen kirkon tornista. Alex on näiden katulasten joukossa aika hyvässä asemassa sen takia, että sen perhe on ollut ihan hyvin toimeentuleva niin kuin alun perin. Ja vaikka isä on siellä vankilassa, niin sillä on sitten mahdollisuus saada itselleen jonkunlainen lakimies asioita hoitamaan. Ja samalla sitten Alexilla on mahdollisuus päästä setänsä luokse Ruotsiin. Mutta sinne ei ole mahdollista päästä laillisia teitä ja näin sitten Aleksista tulee pakolainen ja se sitten joutuu turvautumaan tällaisten rikollisten laittomiin maastalähtökonsteihin. No, pääseekö Alex sinne Ruotsiin setänsä luokse vai miten siinä sitten käy? Kaksi jatko-osaa.